Kyllä on paras. Kyllä tämäkin menee, mä oon Marjota täällä pelannut, niin kyllä se menee. Ei tää niin vakavaa. Mä kumminkin voitan kaikki, kun mä pelaan kirpillä. Ei tää niin vakavaa, tää vaan smässiä. Elääpä sleivussa. Onks mäkin pitää? Haluat siihen ohjaimen? Ei sulla viittaa. Ei, en mä osaa tällä pelata. Okei, okay. Siellä onkin pelata. Ai taas se Digimon peli. Olen mäkin pelannut jos pari vuotta. Joo. Päivitikö sä muuten tää peliä vai päivitikö? Peliä. Mä voin taas luoda tässä. Joo. Kun tullaan lähemmäs. Vaikka tässä on aika lyhyt tää pioni. No näin. Lattiallekin poistuu. Miten mä olen kirpi? Voi voi, se meni läpi. Se meni joo. Mut on surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Mulla oli Bravli kanssa, mä ostin sen silloin Queen joskus varhaisena aikoina, mut sitten mä en tykännyt sitä pelistä ja myin sen pois. Kerran trippat on silleen, että tää oli tässä. Niin, mitenkäs tää? Niin tehdään tää pistemäjärjestys tässä. Monesko pelää mä oon? Yhtään nyt menee vähän satunnaista riippuu, niin kuka joinaa milloinkin. En mä ainakaan yks pelää. Niin, mutta täältä löytyy kirpi. Sille tää väli oikeastaan. Et siis se varmaan miten me joinataan sut siellä itse siellä sitten valikossa. Mutta täältä löytyy kirpi, sanoi Inseitin. Kyllä. Kyllä. Eli tässä nyt täytyy tehdä sillä, että joku pelaa kirpi. No mä pelaan kirpillä, se on mun meini. Kyllä mä sanon tuolla Samuksella ja Linkelkin täällä jonkin verran, mutta... Ruuppi vaan. Free for all! Mutta täytyy pitää vaihtaa stokeiksi, eikä mitään 2 Minute KO-festiä. Onkohan tää tuttuja nimiä etsi? Niin käykää joku vaihtaa toi stok... Sitä painotaan, sitten muuttaa time stokeiksi 3 minuuttia, hyvä. KO-fest! Kuka? Sitten, onks täällä itemit mitenkä? Item switchi. Oo, no ei helvetis mitään päällä. Kaikki pois päältä. Ei, kaikki päällä. Ei mitään. Mitä? Eiks ne oo just se hauskeus? Tosiaan saa nimen saa laittaa tosiaan tämän sovun. Minähän mä osaan pelaa. Mä en osaa pelata millään enää tätä, kun mä oon pelannut liikaa sitä uudempaa. Mä oon pelannut vaan sitä 6 minuuttia. Pelattavuus on aika lassaamaa. On mulla meleekin kyllä nykyään, mä en oo pelannut. Kuka on Divi tälle? Minä. Pää vaihtaa sun nimi, sulla pitäis olla toi saari siellä. Ja sitä yks alempi, se kynää pitää painaa. Noi, sitten käyt vaihtaa sitten saari. Aitan tai tanssi. Joo, totta kai, ollaan pelattu. Ollaan pelattu ennenkin. Sitten voitte, jos haluatte vaihtaa, me saakkiin sen artsinimen, niin antaa palaa. Sairas. No pelataan Agitalla, en tiedä, kuka se on. Sun mun tyttöystävä ehkä. No. Se ei oo täällä nyt. Sä oot täällä. Mitä se kertoo? No niin. Hetkinen, mä haluan kauan. Kuka on ykkönen, kuka kakkonen? Teemu on ykkönen, mä oon kakkonen, Artsi on 3. Joo. Otetaanko random vai onko? Final Destination. Okei. Okay. Minkä aina tää pelejä pelaa? Ees tää toimii. Nappi katso. Luepas mä kiitän tänne. Luepas tänne, niin minä näytän. Pakko kysyä, mistä tää vittu shieldaa? Yritin tästä, joo. Mistä tää sitten kräppää? Ai! Ikistä turpaan. Pakita. Mitä paskaa? Oh! Ai ei! Mä en tiedä, mitä kräpätä. On paskaa. Mitä hittää? Napit loppu, ei täällä pysty enää kräppäämään niitä. Ei kun miinus napista kräpätään. Ai että kun...
Ai niin, mitä pelat viimotella? Joo. Sanat vähän tasoitusti niitä. Joo, se on aika silleen. Ei me mikään hyvä Smash-pelaaja oo, vaan tää on tosiaan niinku vaan niin välillä saatan. Tää ottaa niin hirveti hyvin lämää tää tota kirpy, ja sitten kanssa sama asia on se, että tota sillä on aika murmaa ja tehokas isku. No mitäs se siellä? Pörkele! Teemu! Shamir Moo! Sä just pelaat tuossa kirpyllä ja nyt sä vaan et sä turru. Mikä tää tämmönen tää on? Mitä ne huutaa? Kirpy. Mitä kirpyä huutaa? Hahaha! Onks se ollu kiipi itse? Oi! Oh! Tämä Brawl nyt se, missä voi kompastua rantakasta. Jep, kyllä, tää on just se. Tää on kauhean hidas. Mihin kompastua? Välillä vaan, sä toisit, että peli vaan kompastuttaa sun hahmo. Sä niinku tavallaan vaikka juokset eteenpäin, niin sit sä vaan kompastut. Aa, niin joo. Se on semmonen. Ihan vaan täysin RNG-tripping, sen vuoksi vanhat fanit inhoata yli kaiken. Eihän ymmärtää kyllä miksi. No vittu. Smash Ultimate on odotellessa. Olikas? Joo, se on just. Tää on just tää. Joo, se oli se syy, miksi mä hävitin tän. Niin, se kerran kaaduit, niin... Tää riittää. Eikö se syy oli se, että kukaan ei halunnut pelata tätä, niin... Mitä ei? Tää on loistaa peli. Mä tota... Ei tää yksinään oo okei. Okay. Vaikka on tässä se subspace emestari. No niin, hyvä artsi. Yes. Että ei tätä niinku... Mitä musta tuntuu, että täällä on joku toi... Mikä tää on nyt? Että kerroin päällä, että saa enemmän ja enemmän lämää itteensä. Ei sillä pitäis kyllä olla. Ready for next battle. Meinaa kun tuntuu vaan, että saa yhden tota noin, smashin naamaan, niin saman tien on niinku 5%. No, siis tässä varmaan oli vähän erilainen noin ero sun muuta vielä. Snoik! Snoik! Solid Snake! Mennä täällä kiiripen. On kyllä hyvä. Mikä on paras game? On paras on kyllä random. Luigi's Mansion on kyllä hauska, kanssa toi Delfino Plaza. Mä tykkään siitä. Oho, niin, on se. Tässä on tosi paljon game. On joo. Samus! Samus on kova jätkä. Niin on, kova jätkä. Eikö Metro on se kova jätkä? Ai se on Metro? Mieti jos Metro olisi näin. Tää olisi hassu. Oliko Artsi sitä Wii U, jota Smash Bros. Mä oon sitä tullu hakattu kans. Snake! Voi ne vittu! Sä olit hääääääää! Oh! Onks toi Ganondorf? No minä olen. Eikö sitä ei muuttaa tuonne kyllä? Ganondorf! Oho! Vaan 80% kirpikuoja, se on harvinaista nyt. Tätä varoin joka päivä. Harvis. Harvi siellä yksin vaikka tätä. Täällä menee silleen, minä koitan osua tässä. Oho! Mä en tipun ite. Se on kyllä tosi yleistä, mitä tapahtuu joo, että ei mikään niin. Jännä kuitenkin muistaa, että näistä tietystä hahmoista muistaa. Kun on pysynyt samana kaikki nää pelit, niin... Tietää edes, että mitä tekee. Sitten jos mä ottaisin jonkun uuden hahmon, millä mä ikinä pelannut, niin se on siellä niinku... Ei edes tiedä, mitä se tekee. Niin se olisi hyvä, että mitään komboja tai muuta miettii, vaan läppäimet on kaikille samat. Ne liikkeet sun muuttuu. Tää niinku poistaa kaikki sen turhan ylimääräisen tappelupeleistä, eli kaikki turhat kombot sun muu, vaan pistää ihan vaan siihen puhtaiseen mindgame ja siihen hahmojen niinku erilaisuuteen ja niin ne kykyjen ottelu. Mutta trikkeröikö sinua, jos ihmiset sanovat, että eihän Smash Bros. Ole mikään oikea taistelu? Ei mua kiinnosta ihan se on. Se on vaan tämmöinen partypeli. Se on peli, mitä on hauska pelata, missä on kumminkin ihan hyvä tämmöinen peruspelattavuus.
En mä mitenkään tekyä. Mä en oo mikään huikea Smash Bros. Ei mua kiinnosta silleen. Tämä on Onimusa Blade Warrior. Ei Onimusasta ole joku tappelu Blade. Se on ihan tämmönen samanlainen. On vai? Tää on Smash Copia vai? Onimusa Blade Warrior, se on tämmönen niinku Smash Copia. Siinä on niinku tämmösiä niinku kenttiä, missä voi olla useampi taso. Ja sitten maksimissaan 4 henkilöä siellä niinku voi taistella toisiaan vastaan. Ja siinä on eri hahmoja ja Megamani. Oi. Zero ja normi. Aivan, se on se peli, joo, mä oon kuullut. Ne on bonushahmoja, mä en oo pelannut sitä peliä hirveesti, mä en oo avannut niitä. Muistan, kun kaverilla oli se jos läpi pelattu. Ah, fuck. Otitko sen mukaan? En ottanut. Ei harvoin, sun on ekalla hauska testata. Se vois olla kyllä ihan hauska peli niinku moniin peliksi, koska sitä ei kukaan osaa pelata. Niin, jos Smash Copiot on semmoset, ne oli joskus tää juttu kanssa, tolleen Wiille tuli semmonen TMNT-peli, mitä oli tää Smash Copio myös. Se aika paljon auttaa, kun on pelannut Smashia aika paljon kavereiden kanssa ja osataan niissä on vetänyt oikein turnauksissa. Joo, mullakin on semmosia kavereita aika paljon. Mä en toki nyt oo pitkän aikaa kenenkään pelannut. Ei oo pitkään aikaan ollut kavereita. Ei oo pitkään ollut kavereita. Vai hää? Eiks tässä oo Toon Linkki? Sitä ei varmaan ava. Vittu! Otetaan sitten normilin. Perkele! Toon Linkki on kyllä parempi, mutta mennään tällä. Martti Johtosan. Mut kun Ikehän on kovempi lähtö. Ihku. Ike on hiukan paremmin. Ihku tiikerin. Mikä Vääriö! Mä en edes tiedä, kun Martti on jostakin ekoista parempi meistä. Ei, tässä on tosi erilaisia. Martti on aika tosi erilaisia tässä. Tässä ei ollut mitään ekofaitteria vielä. No, randomilla mennään. Smashville. Ai mut vai? No niin, se on oikein. Ville smashetään. Smash that Ville sääs. Oho. Mennäs pitää tuolla, miten täällä Linkillä pelattiin. Heitetään pommeja. Ai niin, tässä oli se soitoparsi. Ai täällä on itemi, eikö mitään? Ei. Mä vaan heitän naa. Ei täällä on itemi, täällä on otettu kaikkea tämmöstä roskataukkoa. Nää ei oo niinku viralliset itemi siellä. Aina fiksu laitin. Sitten tuo löytyy tommosia pyöränpaloja, siis on muuten. Se on tuota tuon varjon aikaansaadoksi. Varjo vaan riehtyy. Sieltä taas kuolee jotain. Eläviä olen. Ei pelaajia toivon mukaan. Järjestelmä. No. Vittu mä osaan pelaamaan. mä en tajua miten se sun tyttöystävässä ikis pystyy pelaamaan täällä, kun tuossa on toi täpäät ylöspäin, niin se hyppää. Se vaan teillä tekee sillä. Ei se niinku siis hirveesti niinku, jos niinku tätä pelaa. Et ihan pari kertaa ollaan. Mulla on ennakseen tota Wii Ulla kaattu sillä tapaa, että niinku me ollaan noita amiiboja vastaan tapeltu. Tää? Niin, mutta sä et tiedäkään, mutta kun Wii Ulla, ei tarvoa mitä ne amiibot kumminkin on. Wii U, niin ne on niitä kaupatoistettavia niitä figuureita. Joo, sitten Smashissa, niin tosiaan, jos on mikä tässä hahmo, mikä niinku on Smashissa, jotta sä pystyt laitteen semmoiksi niinku tekoilutaistelut, jotka niinku oppii joka matsista. Ne on semmoisia niinku nollaleveleja sinne suurin piirtein, ne on semmoisia helpompi tappeluita ikinä. Mutta loput sitten, kun sä tappeita vastaan, niin ne oppii koko ajan sulta uusia ominaisuuksia ja kykyjä. Ja ne sitten voi lopulta ihan älyttömän haastavia mestaritappelijoita. Niin niitä vastaan mulla on tapeltu. Käs välillä on hauska pistää, ne tekee kaksin tappelemaan ja meillä on kaksi niinku amiiboa. On mulla muitakin niitä. Mun ne peijonet on niinku kanssa, mutta koska pistää, kun meillä on Jigglypuff ja Ness, niin katsoo, että kumpi niistä pärjää paremmin. Ne on molemmat saman levelisiä, mutta oppinut vähän eri lailla niinku matsaamaan. Ja sitten vähän veronlyöntiin päälle, että kumpi voittaa! Kuka oli näin praista suojassa minun hieno ladatun aseen? Voisiko olla vartsi? Kova jäi. Mutta siis mäkin muuten pelaan sillä tapaa, että mä täppään ylös, mä hyppään. Mä oon tottunut sitä, mä oon pelannut. Ainakin vähän outoa. Vartsiin, mitä mun tyttöstä pystyy pelaa sillä tavalla. Niin pelaan minä. Niin. Eikä se ole, kun mä oon vaan vittu vammasi. No. Ui, ui. Sieltä tuli. Kiitos, kun hakkis pelastit mut. Ai saakeli. Oi niin, mä otan itekin noista mun pommista. Hyvä muistaa se oli.
Hirmu damage rupee olemaan. Oi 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 oi, tämä oli niin lähellä. Sulla on yksi. Sä oot vielä hengissä. Sepä sä oot vielä hengissä. Aina tulla, aina tulla. Se oli komea. No nyt on nolla. Päätä tyhjäksi. Hankkis vetää nyt ihan tää asia. Näyttää arsemista kanapissiin. Älä mä luulen, että mä kuolin. Ei se teet. Homma jatkuu. Hankkis näytti valkoista lippua, mutta näytti loppujen lopuksi keskisellä. Kuolee. Voi vittu. Ihan väärin. Apin the ass of song. Apin the ass of song. Hit this up. Wait, awesome. Vittu, kun tuolla on niin huono toi alaspäin Smash. Joo, se on tosi huono. Se ei kyllä mäkään. Se, onko se, jos Aspen Smash on huono, niin mä en oikeastaan pysty pahalla pelaamaan sitä kohtaa. Mä niin paljon siihen tukeudun myös. Joka on ollut No Item Vox Only Wilder Destiny. Mitä se vetää seuraavaksi itseasiassa ihan vaan periaatteen takia? Nooo. Hyvä. Pitää varmaan vetää seuraavaksi. Se ei, kyllä pitää vetää Fox Only Final Destination seuraavaksi. Ihan vaan sen periaatteen. Ihan vaan sen meemin takia. Mikä Fox on? Siis se on semmoinen ainoa tapa niinku testata, että niinku, kuinka Smash-pelaaja oot on niinku noissa standardeissa. Koska Fox on todella paljon hahmo, joka vaatii eniten taitoja, kun se on halpamainen. Ja Final Destinationissa ei ole mitään turhaa itemia tai mitään semmoista. Siinä on vaan kautta, kuinka on hyvä pelaamaan. No 2051, että olisiko se seuraavaksi. Tosin mä haluan vaihtaa sun tyttöystävälle sen. Näin tätä vittu pelataan oikeesti. Ei kun... Miten mä oon? Ei täällä vaan... Missä se on names ja... Niin se tuota... En mä nyt halua erase. Minne se piti täällä mennä? Vai onko se niinku... Ei kun mennään groupista pois asetukseen vissiin. Pano vielä beto, muuhan kerran. Aa, okei. Säätöstriimi. Ei muuta taas. Options. Sitten siellä on controls. Nyt. Noin. Meillä on yksi ainoa asetus, mikä mä haluan pois, on Tap Jump. Okei. Nyt vauhtia, että päästään yksi vetää. Yksi vetää. Se ei meitä tullut vielä huutelemaan, että en mä tiedä, onko kukaan siellä valmiina yhtä. Missä kaikki on? Loppumaraa. Ottakko valmiin? Ottakko ne valmiin? Eikä Fox Only. Kaikki jotain vaan Foxeja. Fox. Aja yksi. Montako elämää? Kolme liikaa. No mennään kolmella, kun on tähän asti. Jes. Eiköhän mennä. Sitten Final Destination, ei mitään randomia. Mitä on simppeligeistä? No tää on semmonen, että tässä ei mitään turhaa partipeli juttua. Tää on semmonen, että nyt tää on niinku oikee aikuisten peli. Mä en osaa pelata yhtään Foxilla, en niinku paskaa. No! Ei! Oh! Vittu! Mä unohdin, että on ihan... Paska hahmo. Kaikki vaan sanoo, että niitä on niin hyvää hahmoa. Ei vittu, mulla on kontrat ihan kanssa. Niin täällä Foxilla on tämmösiä ihania liikkeitä. Tää on tosi nopeena. On, en tykkää. Tää on tää kun on nopee hahmo. Ei oo ihan varpis, että pysyy enää perässä. Tää meni oikein tein. Se ruut. Mitä ei tässä näin pitänyt käydä? Niin kävi sitten kuitenkin. Joo, mutta tästä tosiaan tietää se, että mä en osaa pelata yhtään boksia. Meneekö? Ei vittu, ei mennä. Se oli siinä. Veikkaat Fox voi. Perse. Se on aika vahva, ei. Mitä? Mitä? Miten?
Miten vitus? Miten vitus? Jos se olisi siinä. Mulla oli jo tämä helvetissä. Mut kyllä hankki, sulla menee paremmin kuin kuvitella, että on minitkäänkään pelannut. Näillä vanhoilla hahmoilla. Vanhaa Stratzella. Joo. No niin, sitten seuraava peli. Onko Spore siellä valmiina kohta? Siis mitä vittua? Mulla on lupa 7 tappoa. Hyvä, kiitos. Tämä oli ihan hauska. Tämä oli kiva. Tämä oli hauska. Joo. Suuret siitokset. Setupin säätöön. Joo. Niin, vielä tota viimeiset kiitos Saaronilta. Kiitos. Ja kiitos Digixalle, kun vaihto Brawliin. Joo, ei mitään.